No niin, hei sulle vielä taas kaikille ja jatketaan Falloutin viidennen episodin parissa. Jees, olipa vaikea sanoa se. Huomasin just, että tässä on tällainen kiinni, niin katsotaan mitä me tästä saadaan. Okei, jees. No niin, eli nyt oli tarkoitus lähteä sitä Power Armoria hakemaan tuolta ylhäältä ja lähdetään kattelee, että mistä se löytyy täältä. Voitais ensin tutkia vähän näitä paikkoja ja katsoa, onko täällä mitään keräämisen arvosta. No, mennäänpä suoraan tonne. No niin, siinä olisi meidän ensimmäinen Power Armor. Kuunnellaan tuo logi. Aika olikin joku peli. Ei me sitä haluta. Fusioni paikalle ja sit menoks. Tulee vähän Iron Man mieleen näistä kyllä. Olis kyllä siistimpi, jos ne olis vähän niinku pienempiä, että ne ei olis näin massiivisia. Tai meikäläisestä ainakin olisi hienompaa, jos olis vähän niinku enemmän semmosia Iron Man robotityylisiä. No niin, minikani saatiin siitä. Ottakaa nyt pojat vähän aikaa. Missä ne on? Tuolla on yksi. No vittu, just ajattelin, että meikäläinen läpäyttää tonnoa, niin... Tehdään silleen, että me käytetään ihan pistoolia tässä. Ei tuhlata tota... minikanin panoksia tohon sen enempää. Meillä on aika joku riflekin täällä näin. Tää nyt tuntuu olevan kovin tarkka kyllä tää, mut... Se kuoli siihen. Noin. Sieltä tulee vielä yksi kaifari. Se jäikin sinne. Seipataan tähän väliin taas. Mikäs tää nyt on meininki, kun ketään on missään? No sehän meni ohi nätisti. Tuo. I know you're here.
Perkele. Käynnistä nyt se minikami. No ei, jää vähän syötäväksi. Jää tässä mitään. Steam-pakki täältä vielä, kun ollaan hengissä. Oi, oi, oi. No mitä? Katsotaan, jos me saataisiin tää meidän piskon käyttöön. Noin. No niin, missäs nää täällä oli? Tää raidereita vielä. Missä täällä on vielä? Täällä on jossain vielä yksi vihollinenkin. Se on varmaan täällä. Täällä jossain. Oho. Siinä. Se on meillä mitään. Täällä on niin pimeätäkin, että ei meinaa nähdä mitään. Molotovi oli ainakin siinä. Joo, ei mitään chanssiä. Ei, eikö koiran pitänyt niinku oikeasti pystyä tota... Tuuppa tänne. Grab anything useful. Okay, no easy, easy. Täällä käy vissiin mitään. Portaalta ainakin ylös, jos ei muuta. Jees. Näköhän me otetaan kuinka pahasti osumaan, jos me mennään tällä tavalla alas. No ei oikeastaan. No niin, palataan tuohon sisään nyt. Chestplatekin tuossa. Noin.
Niin, ja nyt meillä on liikaa tavaraa. Joo, nyt meillä on liikaa tavaraa kyyvissä. Taas käppäillään vähän hitaampaa tahtia. You hear what I'm saying? No niin. You guys gonna be okay now? Yeah, for a while anyway. We can at least move someplace safer. Listen, when we first met, you asked about the Minutemen. One thing you should know about us, we help out our friends. So here, for everything you've done, thank you. Cool. What happens now? For the longest time, Mama Murphy's had a vision of a place called Sanctuary. Some old neighborhood, but one we can make new again. Why don't you come with us? I could really use your help. What would I need to do? You'd need to stay strong like you've been. Cause there's more to your destiny. I've seen it. And I know your pain. My destiny? What do you mean? You're a woman out of time. Out of hope. But all is not lost. I can feel your son's energy. He's alive. Where is my son? Where is Sean? Oh, I wish I knew, kid. I really do. But it's not like I can see your son. I can just feel his life force, his energy. He's out there. And even I don't need the sight to tell you where you should start looking. The great green jewel of the Commonwealth. Diamond City. The biggest settlement around. What's in Diamond City? Is Sean there? Look, kid, I'm tired now. Maybe you'll bring me some chems later. The site will paint a clearer picture. Oh, Mama Murphy, we talked about this. That junk. It's gonna kill you. Shush, Preston, we're all gonna die eventually. We're gonna need the site. She's gonna need it too. Now let's get going. Sanctuary awaits. Alright, folks. She knows about it? Don't worry. You mean she had one of her visions while she was stoned out of her gourd? And now you want us to just head out on another wild goose chase based on no better plan than Mama Murphy saw it? Hold on. Everybody just take it easy. We're all in this together, right? So Marcy, got a better idea of what we should do next? Anybody? Well then, Sanctuary it is. Let's just hope it lives up to its name. Come on, hey, June, it's time to go. Sounds like you better get going to Diamond City. Okay. Hey. Hei, vaihdetaanko vähän tavaraa tästä. Jos kehtaat osaan kantaa, niin olisi ihan jees. Jotain vähän painavempaa täällä. Mitä täällä on? Otetaan pari chipaletta. No niin, mutta tää viimeistään kun me napataan, niin tää sen verran kohottaa meidän skillsejä, että saadaan kannettua vähän enemmän tavaraa mukaan. No niin, nyt voitais tässä välissä hoitaa tää level up. Meillä on 2 pointsia käytettävissä tuolla, niin katsotaan mitä meillä on. Ja nyt meikäläinen ajatteli tässä valmiiksi, että pitää panostaa siihen, että saadaan rakennettua noita armoreita ja modattua niitä ja niin yritetään saada noita rakennuskilsejä ensin täytettyä täältä. Kunhan me löydetään tuos, mitä tää nyt jumittaa? Joo, eli armor modeja pystytään sama homma aseille. Noin. Se oli siinä. No niin, tuupa tänne. Hei, mikä sulla on tänne?
help you need is in Diamond City. Hey. We need to keep moving. Okay. Eli nää on tähän sinne Sanctuaryin. Myöhän se löydettiinkin jo. Okei, tehdään silleen, että seivataan tässä vaiheessa ja lähdetään liikkumaan sinne päin. Noin, kaasti. Me voidaan tätä tulla tutkia myöhemmin vielä tätä kaupunkia. Tää nyt on ihan tässä vieressä, niin ei ole pitkä matka tänne tulla. Mut joo, lyhyään tässä vaiheessa tää episodi pakettiin ja jatketaan ensi episodissa meninkin eteenpäin. Eli matkaa tonne Sanctuaryin. Jees, kiitoksia kaikille kun katsoitte ja palataan taas sitten kuudennessa episodissa. Se on morjens.